Noin, nyt se rekordaa. No niin. Hei, tervetuloa katsoa uskomatonta kasipallomatsia. Tuomas vastaa Arttu. Tarkoitus oli alun perin ihan livenä pelata, mutta olosuhteiden pakosta ollaan tälleen etäyhteyksillä. Kyllä, nyt kävi näin. Biljardisalilla, kuten näkyy. Ei kai muuta kuin peli, eikö vaan? Joo. Ja sieltä. Matsi alkakoon. Mä heilyän Ei oo. valkoisen pallon tonne ja puretaas pakka. Aha. Pakka. Siitä täysillä. Näin, ottelu käyntiin. No, has ja has. Tosi pahan paikkaan jäi nyt, että tuolta murjas. Häviö! GG, ei mutta kun se video oli siinä. Ensi kerralla pelataan sitten pingistä livenä. Noniin. Kyllä, kiitos kun katsoit videon ja nähdään ensi kerralla. Yes. Tää oli yes. helppo peli. Sun moro. Moido. Sun pitää painaa jotain, että sä haluat pelata uudestaan. Mä painoin rematchia. Warfare Dead Inte Starter. No niin, ja uuden matsin kimpussa ollaan. Ei luovutettu ihan saman tien, mutta ei, taitaa olla Artu aloituslyönti nyt. Lähtee pau. Ja yksiväriset nappasit. Jää, se on vielä värivapaa. Onko muka? On näköjään. No on. Kato. Joo. On. Ai sä valitsit ne. Mä otin ne. Joo. Mennään. Nyt on toi kasikin vähän häivi sillä. Mutta toi kasi on vähän nyt semmoisesta, että sä, nyt sä et vielä sitä kyllä lyö niinku suoraan sisään. Oho. Kiitos. Eikä. Mene. Ei. Pahan paikkaan jää. Niin. Mä en nyt... Oho. Yli välttää vastuuta, että joutuu rikkoon tuon. Katotaas. Mä en vähän unelmoin vaan pakan rikkomisesta kans itse. Mä vedän tohon. Mhm. Tohon ja niin paljon kun lähtee. Mä sieltä pussittaa. No joo, no joo. Kiitos. Oho. Kato kun jätti ikkuna. Noi. Osuiks mä omaa aikaa? Kai mä osuin. Osuit sä. Ei kyllä oo mitään. Heikosti. No niin, no joo. Ai ai ai. Nytkö iski? Eikä. Mitä ihmet? Mene nyt. Kiitos. Taittaa. Nyt mä löin ohi. Ihan hyvä oli. Ihan hyvä oli. Joo. Oh oh. Huh. Katos tää trickshotti. Ei me perässä. Ei ku. Tää. Mä yritin lyödä sen tohon keskipussiin. Ihan söpö idea, mutta ei kyllä tällä kertaa mennyt. Katsotaas tosta. Pow! Mä en hillitty. Sitten lähtee. Täysillä. Aha. No. Nyt on paha. Taittaisko? Katotaan. Ei. Oi ai ai. Hirveä alakerta. Se täysi. Ei häävi. Ei häävi. Kato tulee tiksot. Ei. Ei tällä kertaa. Ei tällä kertaa. Oh. Ja nyt pysähdyt. Ai jäi. Ai kun jää huonoa kai. Ei. Ai jäi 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 jäi. Eikä. Mitä teki? Ei. Ihan luovu. Oli kyllä kardinaali moka. Kardinaali on paavin myöntämä arvonimi, jonka kantajat ovat oikeutettuja valitsemaan paavin konklaavissa. No. Ei tässä nyt jotain. Yes. Sieltä. Jos ei ekaa peli lasketa, niin annetaanko nyt, että sulla on niinku yksi voitto? No ei, tää on 1-1. Kyllä, kai mennä kaikki las. No, otetaan vaan. Kyllä. Alright. Rematchia. Aha. Onko se meitsi alkaa? Oh, yläkierrettäviä ihan liikaa ja täysin. Aha. Oho. No kyllähän toi joku fiksu olisi tosta lukenut. Mitäs mä nyt tekis? Tää on paha. Mitä lähtee tekemään? Miten purkaa? Tyyli. Oho. Kyllä se sama vielä. Jos miniklip on Arttu ihan klassikko, niin mikä on muu semmonen selainpeliklassikko?
Mä ajattelin, että tää ei ole varmaan... Oho, hirveä alakieli. Meidän kohde... Ryhmällä tuttu, mutta semmonen kuin kiekko TK. Ja sitten mä myös nostaisin tämmöitä legendaarisia kuin Happo Hotel ja Runescape. Niitä on tullut joskus nuorempana pelattua jonkin verran. A-peli oli kova. Siellä oli kaiken maailman pelejä. Se oli sitäkään kyllä ei ole enää olemassa. Sitä tuli itse pelattua aika runsaastikin. Mitäs muita noita nyt olisi? Tää heittää ehkä tähän pöydälle. Onko sä itse pelannut Happoa tai Runescapea? En mä niitä kyllä kumpaakaan oo, et mä oon sit ollut ihan semmonen A-peli. Tää tuli ihan A-peli. Joo joo. Nää sun kuva on taas jäätynyt ihan hieno asento. Katsotaas. Nyt se ehkä taas. Tsemppas. Äijä on ihan monttu auki ollut siellä hetken aikaa. Mitäs ihmettä nyt? Ei me. Meni. Oho. Ei! Vai herkutteleeko sieltä? Ei. Ei. Voikos tässä muuten chipat? Ei varmaan voi. Ois kova. Sieltä. Ei. Mene. Ei. Ei. Oho. Nyt jäi kutipiin. Nyt oli aika varovainen. Nää vallilyönnit on pahoja. Nää on. Nää on. Älä mene sinne. Mä oon oikeassakin elämässä. Mikäs järjestö tässä nyt kannattaa? No ensin kannattaa löydä noi omat pallot ja sit toi kasi. Katsoin epätoivosti kameraa ja pyörätin silmäni kerran ympäri. Jäikö väli? Ei taida mahtua, ei taida... Ei mahdu millään. Aika loppuu! Nyt! Ei mikään hätä. Jaa, ei. Siitä. Ai nyt yes. Jätti huonon paikan. Yes. Ja täysillä. Kato. Ei! Joi. Lähellä. Lähellä. Nyt on paha. Isketkö 2-1 voitonit? Noi, hei. Siinä saatiin kasipallo mestaruus tälle virtuaalisesti ratkaistu. Arttu vei 2-1. Seuraavat pelit tulee olemaan sitten. Meiltä on mietitty, että kumpi voittaa pingiksessä. Ja meillä ei ole kyllä mitään hajua. Me ollaan ikinä pelattu vastakkain. Mutta hei, seuraava video putkahtaa kun putkahtaa ja show goes on. Jeps. Jeps. Moido. Joulut. Nyt toivotaan, että saa eritoitua tähän joulun mennessä.